vain. Me ollaan nyt täällä Helsingin Kaivopuistossa ja täällä on tämän loistavan Pulkkamäen lisäksi kaikkea muutakin kivaa. Tällä taustalla meillä näkyy tämmönen keltainen kaveri ja se ei olekaan mikä tahansa tötterö, vaan se on Ursan tähtitorni. Ja mennään seuraavaksi katsomaan, että miltä tuolla tornin sisällä oikein näyttää. No niin, nyt ollaan sitten täällä tornin sisällä täällä yläkerrassa. Ja mitä tornilla nyt ensimmäisenä sitten pitäisi tehdä, jos me jotain haluttaisiin katsoa, niin on tietysti avata nämä luukut, koska ei me seiniä haluta kaukoputkilla katsoa. Tää luukkujen avaaminen tapahtuu ihan tällä lailla käsivoimin. Eli otetaan täältä kiinni ja näin. Ja lisäksi tämän luukun paikkaa voi siirtää pyörittämällä tätä tornia. Sekin tapahtuu ihan käsivoimin, eli otetaan täältä kiinni ja pyöräytetään. Näin. Täällä tähtitornilla meillä on tietysti kaukoputkia. Näitä on täällä useita erilaisia. Tässä keskellä meillä on tämmöinen aika vanha kaukoputki. Tämä on 1800-luvun lopulta ja tämän kaukoputken nimi on Merz. Ja tämän Merzin lisäksi meillä on täällä vähän uudempia kaukoputkia, mitä pääasiassa sitten käytetään näissä yleisönäytöksissä. Täältä löytyy meillä tämmöinen pömpeli ja sitten täältä vierestä vielä tämmöinen toisenlainen. Näillä sitten katsotaan niitä taivaan kohteita. Sen lisäksi meillä on täällä tämmönen pieni söpö putki ja tää on ihan vaan auringon katselua varten tämä putki. Eli siinä on valmiiksi tämmönen aurinkosuodatin. Aurinkoahan ei koskaan saa katsoa ilman suodatinta, vaan se aina tarvii semmoisen filtterin siihen väliin. Tällä kyseisellä putkella, jos aurinkoa katsoo, niin siitä näkee semmoisia auringon purkauksia. Eli se auringon reuna näyttää vähän ikään kuin semmoiselta karvaselta. Meillä on myös aurinkosuodattimia näihin isompiin putkiin, joilla sitten näkee auringon pilkkuja, jotka on semmoisia viileämpiä alueita auringon pinnalla. Ja näillä suodattimilla tosiaan se auringon katsominen on ihan turvallista. Me tosiaan täällä tornilla järjestetään tämmöisiä tähtinäytöksiä syksyisin, talvisin ja keväisin. Ja ne on kaikille avoimia, eli tänne voi sitten tulla katsomaan kaukoputkilla asioita. Ja kesäisin me järjestetään täällä sitten niitä aurinkonäytöksiä, missä katsellaan sitten vaan aurinkoa. Mitä niissä ilta-ajan tähtinäytöksissä sitten katsellaan, niin se vaihtelee toki sen mukaan, että mitä siellä taivaalla on silloin näkyvissä. Tässä on ihan muutama esimerkki, mitä nyt ollaan syksyn aikana katseltu. Eli täällä on meillä esimerkiksi tämmöinen Jupiter, meidän aurinkokunnan suurin kaasuplaneetta ja Saturnus. Nämä on ollut nyt tänä syksynä semmoisia kohteita, mitä täällä on katseltu. Ne on ollut mukavasti näkyvissä. Tästä Jupiterista esimerkiksi erottaa ihan hyvin nämä Jupiterin raidat ja Jupiterin neljä suurinta kuuta. Ja Saturnuksesta erottaa nuo Saturnuksen renkaat aivan mukavasti näillä meidän kaukoputkilla. Näiden planeettojen lisäksi me katsellaan täällä myös niin sanottuja syvän taivaan kohteita. Ja syvän taivaan kohde tarkoittaa sellaista asiaa, joka on meidän aurinkokunnan ulkopuolella. Tällaisia kohteita on esimerkiksi galaksit. Tässä on esimerkiksi Andromedan galaksi. Sitä aina välillä katsotaan. Sitten on tämmöisiä tähtijoukkoja. Esimerkiksi Plejaadit on tosi nätti tämmöinen avonainen tähtijoukko. Ja näiden lisäksi on esimerkiksi kaksoistähtiä ja tähtisumuja ja tämmöisiä muita kirkkaita kohteita, mitä meidän aurinkokunnan ulkopuolelta sitten löytyy ja on näkyvissä. Eli tervetuloa vaan käymään tällä tornilla ja muista pukea lämpimästi päälle, jos tulet tänne, koska kuten näette, niin täällä on ihan yhtä kylmä kuin tuolla ulkona.